iltaringiä sanomoi. Kuka se sano? No se oli toi! No hei hoi, herra pursimies. Mulla on avaimet kädes ja naama ihan jees. Joku länttäs maali mun feissiin. Dressappi niinku 70-luvun Purple Haze. Mä tarvin Macy, 24 Casey. Ja öykät kohti Stacy. Vähän punasta. Väriä naamaa. Vähän vihreetä. No joo joo. Laitetaanko keltaista? No jos kiristi. Vai vedetäänkö ilmaa? No saletisti. Vähän punasta. Väriä naamaa. Vähän vihreetä. No joo joo. Laitetaanko keltaista? No jos kiristi. Vai vedetäänkö ilmaa? No saletisti. Ajankohtainen tarina on tämä uusi. Valtakunnan parhaat porkkanat ja live muusi. Kata ja nokan sairaala katolla. Viettävämpi naisi kuin Jyskin omalla matolla. Miks kaikki aina luulee jotain aivan muuta? Maailman ensimmäinen kirurgi leikkasi omaa suuta. Otti jotain Bahrainista botoksi. Meni sitten illalla kierteli vielä sopoksi. Vähän punasta. Väriä naamaa. Vähän vihreetä. No joo joo. Laitetaanko keltaista? No jos kiristi. Vai vedetäänkö ilmaa? No saletisti. Vähän punasta. Väriä naamaa. Vähän vihreetä. No joo joo. Vähän punasta. Väriä naamaa. Vähän vihreetä. No joo joo.